Tervetuloa Tiedonantaja-festivaalin kenties keskeisimpään keskusteluun mediasta, sensuurista, sananvapaudesta, tietovuotajista, hyvin ajankohtaisista asioista. Minä olen Marko Korvela, Tiedonantaja-lehden päätoimittaja. Ja Tiedonantaja-festivaali on tällainen meidän perinteeksi muodostunut juhla, joka järjestetään joka toinen vuosi vaihtuvilla paikkakunnilla. Ja tänä vuonna olemme nyt kokoontuneet tänne Jyväskylään. Ja kiitokset jyväskyläläisille tovereille tästä mahdollisuudesta tulla tänne ja keskustella muun muassa tosiaan kriittisestä journalismista ja mediasta. Tietysti kun kyse on lehtijuhlasta, niin lehtijuhlaahan ei voi järjestää ilman mediakeskustelua. Ja kun alettiin suunnittelemaan tätä keskustelua, niin lähdettiin liikkeelle kansainvälisistä vieraista ja tavallaan kunnianhimoisesti lähdettiin tavoittelemaan tämän hetken globaalin tason kriittisen journalismin kärkihahmoja. Michael Moore ilmoitti, että hän ei pääse paikalle, ei myöskään Naomi Klein, joka kyllä olisi, jos oltaisiin vuoden kuluttua järjestetty juhlat, niin hän olisi ollut vapaa, mutta hän ei ollut 1,5 vuoden kalenteri täynnä. Mutta me saatiin kolmanneksi kovin nimi mielestäni tällä alalla. Eli meillä on suuri kunnia tänään keskustella kriittisen journalistin, dokumentaristin, tutkijan Gavin MacFadyenin kanssa. Gavin MacFadyenillä on 10 vuosien ura, tosiaan dokumenttielokuvaohjaajana, tuottajana, käsikirjoittajana. Hän on tehnyt töitä BBC:lle ja ihan keskeisille suurille mediayhtiöille myös. Viimeiset vuodet Gavin on johtanut Lontoossa sijaitsevaa Tutkivan journalismin keskusta, joka on tämmöinen voittoa tavoittelematon organisaatio tämmöisen kriittisen tutkivan journalismin tukemiseksi. Ja Gavinin kanssa keskustellaan myös tästä keskuksesta vähän lisää ja sen toiminnasta. Gavin ja hänen organisaationsa on hyvin lähellä Wikileaksia ja Wikileaksin kärkihahmoa Julian Assancea. Gavin tuntee hänet henkilökohtaisesti. Jutellaan myöskin näistä Wikileaksin viimeisimmistä tempauksista jonkin verran. Ja sitten tietysti yleisökin saa esittää kysymyksiä. Tarkoitus olisi lopetella tuossa viimeistään 1:02, eli tässä on vielä hyvin aikaa keskustella. Ja Gavin puhuu englantia. Meillä on tässä myös tulkki, joka kääntää puhutun suomeksi. Kysymyksiä voi esittää suomeksi tai englanniksi. Ja mennään tämmöisellä monikielisellä meiningillä. Mutta pidemmittä puheitta päästetään Gavin MacFadyen ääneen. Aluksi ajattelin kysyä Gavinilta vähän hänen taustastaan. Mä luulen, että täällä kovinkaan moni ei miestä ehkä tunne. Olette ehkä törmänneet hänen tuotantoonsa jossain vaiheessa. Mutta hän ei nyt ehkä ihan ole kaikille tunnettu. Ja hänellä on tosiaan mittava ja laaja ura, niin ajattelin kysyä aluksi vähän hänen taustoistaan. So, Gavin, welcome to here in Jyväskylä. Let me ask you first, is this the first time that you are here in Finland, or have you visited Finland earlier? Sadly not, this is the first time. But also I'm very grateful to be here. This is an amazing experience for me, so I'm really pleased. And thank you very much for inviting me. Kyllä, tämä on ensimmäinen visittini Suomeen, mutta olen hyvin iloinen ollessani täällä ja kiitos kutsusta. So, you have a long career and a lot of things that you have done and things that you are involved in these days. Can you tell us a bit about your background and
why are you sitting here today? Good question. I think I started as a sound recordist in British television for the BBC, and became, in the riots in America, a full producer for them, because they didn't have anybody who was sober enough to run the program when I was there. It was also true then that we were recruited. I was the only American in the BBC. As a result, the right wing in the BBC hated foreigners, so they hated me, and that gave me my position. I decided at that point that I didn't like them either, and politically, and so we had a much better life as a result of their hatred. But I was then recruited out. I was very lucky because I was recruited out to an investigative program because I knew about trade unions, and they wanted to have somebody who knew about trade unions. So I was a member of the Teamsters Union in America. I was a truck driver in America. And so I was invited to go to this other program, which was the biggest program in Europe on investigations. It was called World in Action. And it was called many names. It was the red slot, the trot slot. They called it everything they could, but it had a huge audience. And Thatcher killed it in '81, but I was there about 12 years. And in that period, I covered 4 wars as a war correspondent, and was in prison 3 times doing investigations into child labor and political repression in Salazar's Portugal. And I'm not giving you any time, I'm sorry. I was kind of afraid to trust him. Lyhyesti, että ne uransa alkoi BBC:llä äänittäjänä, joka muun muassa päätyi takavuosien melkoit kuvaamaan, koska omien sanojensa mukaan hän oli ainoa tarpeeksi selväpäinen, jonka ohjaat pystyisivät käsinsä. Ja hänen uransa alussa BBC:n oikeistolainen johto inhosi häntä muun muassa siitä ulkomaalaisuuden synnin takia, mutta ei se mitään, koska tunne oli molemminpuolinen. Ja tätä kautta hän päätyi, I'm sorry, could you please repeat them? Which one? There's quite a lot. Yeah, about regarding the, yeah. About which one? When he moved on from BBC. Okay. I was recruited by an investigations program called World in Action. Seuraava etappi hänen urallaan oli, hänet värvättiin World in Action Tutkivaan ohjelmaan. And this was a program that had 14.5 million viewers every Monday night, and was probably the biggest investigative program at that time in Europe. Tämä oli todennäköisesti sen ajan Euroopan suurin tutkivan journalistin ohjelma, joka ikinen maanantai 14,5 katsojaa. So such training that I had as a journalist was there. No, but the training that I received as a journalist was there because they had a very good technique. And the technique was that every producer in this television channel would show you the worst films. And so we would then analyze why they were so bad. And that was the education that we got over the first year, and I stayed there 10, 12 years. I may have mentioned before, I think that I covered a lot of wars for World in Action, some of them clandestinely, some of them openly. And I was arrested quite a few times and was imprisoned in three places. And thankfully not for long. Eli World in Actionilla ollessaan hän muun muassa raportoi useammasta sodasta, mukaan lukien pinnan alla käytyjä ei niinkään julkisia konflikteja, ja hänet myös pidätettiin useampaan otteeseen, mutta onneksi ei kovin monen kertaan. Ja hän myös viittaa World in Actionin olleen, missä hän sai parhaan koulutuksensa journalismiin, ennen kaikkea joutuessaan katsomaan pahimpia mahdollisia filmejä saadessaan enemmän kuin sielu sietää tilaisuuksia analysoida, mikä tekee niistä niin huonoja. But at that time, we were very influenced by a German journalist, Günter Wallraff. And Wallraff, the word in Swedish, of course, to investigate somebody is to Wallraff them. So we decided we should use this method also, and we became different people. I became a clothing salesman from Indiana to get access into clothing factories in China and in Hong Kong.
and I played a priest also in another incarnation. Toppi on saksalainen journalisti Gunther Vaarauta, joka oli tarpeeksi vaikutusvaltainen, että se, at least in Sweden, his name became a byword. Yeah. Tai ainakin Ruotsissa vaaraus tuli varsinainen termi. Ja hän muun muassa näiden tutkimusten ohessa teeskenteli vaatekauppiasta Indianasta, toisella kerralla pappia, pelaten monia rooleja tutkivan journalismin ohessa. So this was a very free period in British television. The entire program was considered a left-wing program. And we had this very big audience of 14.5 million. Thatcher was elected for the first time in '81, and that began to change immediately the political temperature in which we worked. Suddenly, there were programs we were asked not to make. Suddenly, they were said to us, you better be a little careful what you say. And the chilling effect was big. Alkuun koko ohjelmaa pidettiin avoimesti vasemmistolaisena, joten heillä oli hyvin vapaat kädet tehdä tutkivaa journalismia. Mutta Margaret Thatcherin noustessa valtaan asiat alkoi muuttua. Ylempää tuli käskyjä, että jotain ohjelmia pitäisi tehdä, jostain asioista pitäisi vaieta. Tämä vapaa journalismin hyytyminen alkoi välittömästi. So many reporters and journalists and producers went abroad. I went to the United States and I worked in Central America in the Central American Wars through the 80s and early 90s, and I was involved for a year with the Nicaraguan Revolution as a journalist and also as an actor in bad movies. Ja tämä ajoi moni journalisteja ulkomaille. Herra MacFadyen suuntasi Amerikkaan, ennen kaikkea Keski-Amerikkaan, missä hän yhtä lailla raportoi sodista muun muassa Nicaraguassa ja myös näytteli huonoissa elokuvissa. But having said that, the situation in Britain was equaled in America, where before there had been a small amount of independent journalism, suddenly there was almost nothing. With Reagan elected, with Thatcher, the situation became very difficult for independent journalism. And the result of that was that alternative press, alternative television, alternative radio began to start. And I was involved to some degree with all of that. Mutta samoihin aikoihin, kun Thatcher äänestettiin valtaan Englannissa, myös Amerikassa samanlainen muutos alkoi Reaganin valtaan nousun myötä. Ja tämä johti vaihtoehtoisen radion ja journalismin ja lehdistön nousuun, jossa hän oli mukana alusta lähtien. So I was then surprisingly invited back to Britain to make an investigation into Anglo-American De Beers, the diamond company and the mining company in South Africa, which it was just now possible, because I was a banned person from South Africa, it was now possible for me to go back. This is in '91. And so we made the investigation then, which was the biggest libel investigation in modern British media history, I'm afraid. Something like that. Ja vuonna 1991 hän sai tilaisuuden tehdä modernin Britannian median historiaa. Kaikesta hänen aiemmin leimaantuneesta huolimatta juuri herra MacFadyen kutsuttiin raportoimaan De Beers timanttiyhtiön skandaalia. Hän palasi takaisin Englantiin ja vuonna 1991 pitkäaikainen kielto hänellä olla astumatta jalallaan Etelä-Afrikkaan nostettiin juuri silloin, joten tämä antoi hänelle mahdollisuuden aloittaa tutkimukset. So the fight that we had with this company was serious and lasted 2 years. The litigation was £2.5 million, and the BBC was very keen, who were the producers, they were very keen to give up. They didn't want to fight. It was too expensive. So we had to raise money independently to fight them, and we refused to collapse. Tästä alkanut oikeustaistelut kestivät 2 vuotta, niiden hinta paisui yli 2,5 miljoonaan. Ja BBC halusi heittää pyyhkeen kehään, joten herra MacFadyen ja kollegat yrittivät nostaa rahaa muista lähteistä, koska he kieltäytyivät antautumasta, kieltäytyivät luovuttamasta. I mean, one of the curious features of British journalism is that they use a weapon against you which is simply libel. They claim that you lied about everything, and therefore you have to go to court to prove that you didn't lie. This is immensely expensive. I mean, it costs £13,500 an hour to go to court to defend yourself against these people.
And there are special firms, law firms, that deal only with these threats and against journalists. So otherwise, if you fail, you lose your house, you lose your car, usually your marriage as well. You lose everything if you haven't prepared carefully. Brittiläisen journalismin omituisia puolia on suurimpia aseita, joita journalistia vastaan voidaan käyttää, on oikeussyytteet. Voidaan haastaa oikeuteen ja syyttää, että olette valehdelleet ja se on journalistin todistettavaa, että eihän näin ollut. Ja tämän hinta voi paisua 13 000 tunnissa, mikä helposti johtaa siihen, että moni journalisti menettää työnsä, talonsa, avioliittonsa ja kokonaisia lakifirmoja, jotka erikoistuvat tällaisiin oikeustaisteluihin. It was also the first time that we used whistleblowers in an anonymous capacity in a large number. Mostly De Beers workers and union members who prepared to talk to us off the record and with a broken glass in front of them so you couldn't see who they were. But we then discovered that the company went after them and tried to identify them all. And they used police methods and secret recordings to find out who they were. So it was the first major experience we had with surveillance and spying by big companies and governments. Because at that time, the South African and British governments worked together with De Beers against journalists at that time. Tämä oli ensimmäisiä kertoja, jolloin käyttivät tiedonvuotajia, ilmiantajia, muita, olkoon ammattiliikkeen jäseniä tai De Beersin työntekijöitä, jotka näyttäytyivät muun muassa naamakasvatat peitettynä haastateltaviksi. Ja tämä oli myös ensimmäinen kerta, kun ne todella tulivat tekemisiin kirjaimellisesti vakoilun ja valvonnan kanssa, koska niin Britannian kuin Etelä-Afrikankin hallitus teki yhteistyötä De Beersin kanssa näihin aikoihin, yrittää saada selville, ketkä nämä ilmiantajat olivat, yrittää käyttää poliisitutkimuksia heitä vastaan. We were told at that time that De Beers Anglo-American employed private detectives in London to spy against us and our colleagues. And so we decided to use that method against them. And so we began talking on the telephone openly about our information and the quality of information we had, most of which were lies, but we told them that we had a lot of information, particularly about their labor history, some of which was true, about what they actually did to people, and we were going to publicize that. And we made up some numbers, 25,000 people arrested, etc. And they were listening to this, of course, on the phone, the detectives, and they dropped the suit literally 1 week later. Kun sain varoituksen, että Englannissa yksityisetsiviä oli heidän jäljillään, he päättivät vaihtaa taktiikkaansa ja alkoivat puhelimessa puhua avoimesti tutkimuksistaan ja löytöistään. Ja joskus se, mitä he sanoivat, oli jopa totta. Mutta kun yhdistää nämä valheet, puhumattakaan niistä todellisista epäkohdista, joita he ovat saaneet, ennen kaikkea siinä, miten De Beers kohteli työntekijöitään. Kun nämä salakuuntelijat oli viikon viettäneet tätä, niin kas kummaa, syytteet tiputetaan. But what this led us to understand was that new journalists did not have these methods often at their disposal. So we thought that we should go back, as the television situation had deteriorated a great deal by that point. This was 10 years of Thatcher. So now the journalism was frightened. People were frightened to say anything. Everybody was a careerist. I'm only looking to pay my mortgage, which was the standard refrain. Tämä kuitenkin osoitti, että, anteeksi aloitetaan uudestaan, että vaikka he vanhan polven edustajat olivat oppineet nämä temput, samaa ei voinut sanoa uudemmista journalisteista, jotka olivat tottuneet jo 10 vuotta kestäneeseen Thatcherin aikaiseen hyssyttelyyn ja painostukseen. Useimmat heistä olivat uraihmisiä ja keskittyivät ennemmin huolestumaan siitä, miten he maksavat asuntolainansa, kuin miten saada totuus julki. So we decided the best thing to do was to train young journalists, and we set up this organization we now run called the Center for Investigative Journalism. And we did it in my living room and a colleague's living room. And we invited people to come and for 1 hour, but 5 hours they were still there arguing. And that became eventually a kind of school. And we raised some money, and then finally a university asked us if we would come and teach their students, which we did. And that was the beginning of CIJ. Ja Center for Investigative Journalism alkoi kirjaimellisesti herra MacFadyen ja hänen kollegoinsa olohuoneessa. He olivat päättäneet opettaa uusia journalisteja, kouluttaa heitä mihin varautua. Ja vaikka alkuun tarkoitus oli vaan pitää epävirallisia, noin tunnin mittaisia tapaamisia
kohta huomattiin, että tämä paisuu 5 tuntia, vaikka siltikin paukuttaa ovella pyytää päästä osallistumaan. Lopulta tämä johti siihen, että yliopisto, jota mainittu, pyysi heitä opettamaan oppilaitaan, ja tässä oli keskuksen alku. I mean, this coincided with a period of increasing conservatism in newsprint, in broadsheets, and also in television and radio, where it was now very difficult. This is in the late 90s, early 2000s and so. It was very difficult to make controversial programs, very difficult to make conflict programs of that kind. War reporting simply stopped. The investigation into companies stopped. There hasn't been an investigation in British television of a company for almost 11 years. And since 80% of the crimes in a society are committed by companies, that tells you what is actually involved in the decision not to allow us to do it. Tämä tapahtui samoihin aikoihin, kun niin sanomalehdissä kuin televisiossa konservatismi alkoi olla ihan vahvasti vallalla. Yhtiörikoksia ei enää tutkittu, sotaraportointi tyrehtyi täysin. Herra MacFadyenian arvion mukaan 80% rikoksista tapahtuu yhtiön aiheuttamana, joten tämä kertoo jotain siitä, mistä on kyse ja missä tällä hetkellä mennään. The result was we ended up training about 1,000 journalists and a very large number from the third world, mostly Africans and Indians and Latin Americans. The Latin Americans always went without names at that period because it was still the period of the Central American Wars and nobody wanted to be known to have been in the school. Subsequently, we have an office of our group called A Publica in São Paulo, Brazil. We have people working with Korean investigators against corporate crime and fraud in Korea. And we're training a lot of people in Lithuania, in Latvia, Azerbaijan, though again there is very anonymous. But we train people without knowing who they are, but they just come mysteriously and we have sessions and then they go away. But the effect though is to keep the training alive. And that's largely, am I going too fast? Good. It's largely data. We train people in data analysis, what we call scraping data, which is to find data on the internet and then find the stories in the numbers. And there's a phrase for that, it's called finding the blood in the numbers. And it's usually about corporate crime, about violence and justice issues. For example, you get this police statistics and you learn an enormous amount about stuff that is really incredibly shocking. And we publicize that. Toivon mukaan muistan kaiken. Hän alkuun mainitsi, että keskus on kouluttanut jo hyvinkin 1000 journalistia ennen kaikkea Afrikan, Latina-Amerikan maista ja myös Intiasta. Ja niin Latina- ja Keski-Amerikassa kuin esimerkiksi Liettuassa ja muualla Itä-Euroopassa nämä journalistit edelleenkin toimivat nimettöminä, koska alkuun 90-luvulla, 2000-luvun alulla oli edelleen Keski-Amerikan sotien aikaa, jolloin potentiaalinen vaara omalle hengelle oli varsin suuri. Ja myöhempinä vuosina he ennen kaikkea kouluttivat näitä journalisteja keskittymään löytämään numerot, tilastot, tilikirjat, eri yhtiöt, eri organisaatioilta ja yrittää kaivaa totuuden näistä. Tähän mainitsi Scrape Blood out of the Numbers, eli raaputtaa veri esiin numeroista.